Hei, tässä on Merja Valkonen-Hernandez. Tämän videon aiheena on synnytyspelko ja varsinaisesti ensimmäisen synnytyksen pelko. Vielä kun kaikki on uutta ja kaikki on, ei vielä tiedä mitä on edessä. Siinä vaiheessa mieleen voi syntyä paljon pelkoja, kun on saattanut kuulla jotain tarinoita ehkä tutuilta tai jostakin muualta. Ja on vielä vähän itse epävarma omasta kehostaan ja miten kaikki tulee menemään. Silloin on hyvä käyttää taas EFT-tappingia, niiden pelkojen haiduttamiseen ja sen rauhoittavan signaalin menemiseen kehoon. Siitä on hyötyä sitten sekä itselle että vauvalle. Lähdetään siis liikkeelle käden karatepisteestä ja naputellaan yhdessä niin, että toista taas joko ääneen tai hiljaa mielessäsi mun perässä, mitä mä sanon. Hyvä. Vaikka tuleva synnytys pelottaa minua todella paljon, hyväksyn itseni aivan täysin. Vaikka se tuleva synnytys askarruttaa mun mieltä tosi paljon, niin mä hyväksyn itseni aivan täysin. Vaikka se tuleva synnytys pelottaa tosi paljon, koska se on kaikki tuntematonta, en mä kuullut niitä juttuja, niin mä valitsen nyt vaan huomata ne tunteet ja hyväksyä itseni aivan täysin. Hyvä. Tuu sinne kulmakarvan pisteeseen. Kaikki tämä pelko sisälläni. Silmän sivu. Kaikki tämä pelko liittyen synnytykseen. Silmälle. Mä olen kuullut niin monta kamalaa juttua. Nenä alle. Niin monta tarinaa kivuista. Leukapisteen. Niin monta tarinaa pitkistä synnytyksistä. Solisluu. Mitä jos se mun synnytys on ihan kauhea? Kainalon piste. Mitä jos mä en selviä siitä? Päälaki. Kaikki nämä ristelevät pelot mun sisälle. Kulmakarva. Koko ajatus synnytyksestä saa mut aika kauhun valtaa. Silmän sivu. Mä en ole varma, pystynkö mä siihen. Silmällä. Pelkkä ajatuskin saa mun kehon reagoimaan. Nenä alla. Mä haluaisin rentoutua tämän asian kanssa. Leukapiste. Mä haluaisin tuntea oloni turvalliseksi. Solisluu. Mutta nämä pelot valtaa mun mielen. Kainalon piste. Mua pelottaa sekin, että mitä jos mun lapsi ei selviä siitä synnytyksestä. Päälaki. Tai mitä jos mun lantio on liian kapea? Kulmakarvan. Mieleni kehittää kaikenlaisia pelkoja. Silmäkulma. Mä en oikein edes halua ajatella koko asiaa. Silmällä. Mä ymmärrän kyllä, että pelot on vaan mielen tuotteita. Nenä alla. Ja että mitään pahaa ei ole vielä tapahtunut. Leukapiste, että on ihan mahdollista, että kaikki menee ihan hyvinkin. Se olisi luo. Voisinkohan mä vaan antaa itselleni luvan rentoutua? Kainalon piste. Ja päästää irti näistä peloista. Pään päälle. Olisikohan se mulle mahdollista? Kulmakarva. En tiedä vielä, miten mä selviän siitä tulevasta synnytyksestä. Silmän sivu, mutta just nyt mä voin valita rentoutua. Silmällä ja päästää irti näistä peloista. Ainakin hetkeksi. Nenällä on nimittäin ihan ok tuntea pelkoa. Leukapiste on ihan ok myös päästä siitä irti.
Se oli sun piste. Mä olen ihan turvassa. Kainalon piste. Ja mä olen avoin sille mahdollisuudelle, että kaikki menee ihan hyvin. Päälläkin. Että mun keho tietää, mitä tehdä. Kulmakarva. Mä odotan jo kovasti mun vauvan kohtaamista. Silmänsivu. Mä oon iloinen, että hän kasvaa mun sisällä. Silmän alla. Ja että mun keho on vahva ja terve. Nenä alla. Ja mä uskon, että tämä synnytys tulee mennä tosi hyvin. Leukapiste. Mä annan itselleni luvan rentoutua. Se oli sun piste, koska on ihan mahdollista, että kaikki menee tosi hyvin. Kylkipiste. Mä olen avoin sille mahdollisuudelle. Päämiste. Minusta on tulossa äiti. Kulmakarva ja mä iloitsen jo sen lapsen kohtaamisesta. Silmänsivu. Mulla on tukiverkko ympärillä. Silmällä ja mä voin jutella kätilöidenkin kanssa tästä synnytyksestä. Nenä alla ja mun toiveista. Leukapiste ja näistä peloistakin. Kailon piste. Anteeksi, oli sun piste. Nämä pelot on ihan normaaleja. Kainalalle. Kaikki tuntematon välillä pelottaa. Pään päälle. Mä annan itselleni luvan rentoutua tämän asian kanssa. Ja uskoa, että kaikki menee hyvin. Hyvä. Ota syvä hengitys sisään. Rauhassa hengittele ulos. Hyvä. Ja jos tuntuu hyvältä, niin tuo kädet vaikka siihen vatsan päälle ja ota yhteyttä siihen lapseen ja omaan kehoosi. Ja luota siihen, että kaikki menee ihan just niin kuin pitääkin. Kiitos. Pidä itsestäsi huolta.